automaatio. Hyvää huomenta. Mä olen siis myöhässä ja mä istun tässä kotona sohvalla. Mut fakta on niinku se, että miksi julkisilla aina kestää niin kauan mennä niinku kaikkialle? Miksi kestää? Miksi mulla kestää tunti mennä mun määrän päähän, vaikka autolla menis niinku vartti? Ja sit kun sä oot Veronika Verho, niin totta kai sä myöhästyt sit bussista, mihin sä ehtisit ajossa, niin sit sä oot silleen, voi ei, mun pitää ottaa Uberi tai taksi, siis voi ei, siis miten mä nyt pystyn tähän? Sitten kun tietää, että on toinen niinku matkustusvaihtoehto, niin sit rupee tulee niinku tosi laiskaksi, on vähän silleen, että no mä nyt tiedän, eikö mä siihen bussiin, mutta ees laittaa vielä niinku hiuksiin ja esimerkiksi mä tein usein sitä, että mä olin silleen, että äiti oikeesti mä oon ehtinyt bussiin, sun on pakko heittää mut kouluun, sun on siis pakko heittää mut kouluun. Mutta mä nyt odotan tässä, että aika kuluu, että mä voin lähteä sitten, että en ole ihan liian ajoissa siellä, koska sehän on siis niinku, sehän ei oo siis sallittu olla ajoissa missään, siis ei. Lääkärissä käyty. Ja tiettäkö, mulla oli äsken semmonen olo, että mä en tuu ikin löytää himaa. Mut toivo on, mä löysin Tikkurilan aseman. Mä en niinku tajua siis mun puhelin on silleen niinku, että mikä on Vantaa. Koska kun mä etin siis Hannuksen tie, Hannus, niin löytää vaan nää kaikki samat Espoosta. Mut ei, kun mä koitan nyt etsiä Vantaata Tikkurilaa. Nyt on niinku tie löydetty. Homman nimi on siis se, että mä kävin Mehiläisellä kyselemässä siitä, että syönkö mä oikein. Koska mä oon ollut kasvissyöjä nyt oisko 2 vuotta. Ja 16-vuotiaana mä olin viimeksi kasvissyöjä ja mulla lähti puolet mun hiuksista ja paino lähti varmaan joku 10 kiloa. Eli mä en syönyt oikein, mä en syönyt proteiinia, vitamiineja, mitään. Nykyään se on helpompaa kuin asua yksin, niin sä päätät, mitä sä astat tonne jääkaappiin. Juteltiin vähän kaikista vitamiineista, rasvoista, kaikista proteiinilähteistä. Ja se, mikä mulla on ongelmana, on siis mun syöntirytmi. Mun syöntirytmi on siis sellainen, että mä syön aamupalaa. Ja sit seuraavan kerran mä saatan syödä 3:00. Eli puhutaan noin 6 tunnista, mikä siinä on väli. Ja mä en siis muista syödä, mä en jaksa syödä, mä oon vaan laiska syömään ja tekemään ruokaa yms. Ja mä ärsyttää sehän suunnattomasti, koska mulla ei siis energiaa tehdä mitään, koska mä niinku teen tätä, etten vaan syö. Myöskin mun pitäisi syödä enemmän kalaa, koska mä totuin siihen, että koulussa mä syön joka viikko kalaa. Koska no, joka viikko on kalaa koulussa. Ja nyt kun koulu ei ole laittamatta mulle ruokaa, niin mun pitää itse tehdä sitä. Mut siis kyllä mä oon välillä niinku jännittää tai pelottaa se, että niinku syöks mä oikein. Ja koska se on mulle tärkeää, koska mä rakastan itseäni. Ja mulla oli muuten ihana lääkäri siellä. Se oli ihana, me juteltiin kaikesta muustakin ja sit se neuvoi mua ja kaikkea, se oli ihana. Aini pitää mun ruokavaliosta sanoa vielä sen verran, että minä olen pesko-lakto-ovo-vegetaristi, vegetaristi. Eli mä syön maitoa, kananmunaa ja kalaa. Mut nyt mä niinku, mä kuolen nälkään. Ehkä laitetaan uuniin vähän lanttuu. Sitten mä teen siihen semmosen öljyasian. Öljyasian tulee öljyä. Sitten laitetaan vähän hunajaa. Ja sit mietitään, että sekoittuuko ne keskenään, kun ne ei sekoitu. Joten toisin sanoen me kaadetaan tänne näiden lanttujen päälle. Sit laitetaan niiden päälle suolaa. Sit laitetaan ne uuniin puoleksi tunniksi. Kodin hengetär Verho! Seuraavaksi asetamme pienen palan kalaa, minkä ostimme tänne. Noin, olkaa hyvä. Sit leikataan tilliä, koska tilli on best. Heidän sipulia. Meinasin sanoa, että tähän on siis ihan vegaaninen, mutta tossa on tosiaan toi kala. Että ihan ei niinku ihan oo vegaaninen kuitenkaan sitten. Laitetaan basilikaa. Sitten arvatkaa mitä mä aion koittaa. Mä aion laittaa tänne kookoshiutaleita vähän sen. Mulla on ihan vähän kaurakermaa. Heitetään sitä ihan vähän. Hello. Tervetuloa.
Meidän ateria on nyt valmis. Siinä on lohi, sipuli ja lantut. Sitten mä teen meille tommosen salaatin, missä on päärynää, avokadoa, basilikaa ja pähkinöitä. Tää on sika hyvää. Me kuvattiin äsken Hermannin kanssa video, mutta tää on tätä niinku vlogaajan elämää talvisin. Kun ei vaan niinku oo valoa, niin sit pitää laittaa kaikki kynttilät ja kaikki, että se valaistus näyttäisi hyvältä. Mut ruoka oli siis ihanaa. Pitäisi enemmän syödä siis lanttua. Me katsottiin äsken, että siis lantussa on esimerkiksi proteiinia ja paljon hiilihydraatteja. Oletko valmis seuraavaan videoon? Kyllä olen. Jes, nyt lähtee. Seuraavana suuntana toimisto. Tää on niin kriipimestä öisin tai iltasin. Siis toi taivas ja kaikkee. Tässä on tosiaan, mä en oo näyttänyt kertaakaan tätä toimistotilaa, missä mä oon. Tää on ihana, kun siis tää katto on lasia. Ja sit tuolla on keittiö. Tää on siis aivan ihana. Me päästiin vihdoin toimistolta pois ja saatiin julkaistua videot. Oli kyllä sen arvosta. Huhhuh. Mä oon kyllä niin tyytyväinen, että me odotettiin vaan ja odotettiin ja tehtiin noita videoita. Mut sille on vielä kyllä energiaa, vaikka väsyttää. Mut silti musta tuntuu, että no ehkä just yksi osa syy oli se, että me syötiin hyvin. Ja sit me syötiin vielä tuolla. Niin sit jakso. Mut nyt kotiin!